Minun tarinani. Miten Seijasta tuli liikunta-alan ammattilainen? Hyvin varhaisesta iästä lähtien olin kiinnostunut liikunnasta. Lapsuuden haaveammatti oli kuitenkin tiskaaja. Kouluaikana oivalsin, että olen hyvä liikunnassa. Liikunta oli kiva. Pärjäsin siinä hyvin. Tätä piti saada tehdä joka päivä. Harrastin satujumppaa, kävin luistelukoulussa, joskus jopa hiihdin, varsin huonolla menestyksellä. 10-vuotiaana aloin pelata korista ja 13-vuotiaana pesistä. Yläasteella havahduin harrastusten kautta, että tästä mä teen mulle ammatin, liikunnan opetuksesta. Kävin ensimmäisen ohjaajakoulutuksen ja olin pihalla kulumiukka. Niin vaan minusta kuitenkin tuli D-tyttöjen pesisvalmentaja. Ja jo seuraavana vuonna hakeuduin uuteen koulutukseen. Haaveissa oli ensin liikunnan opettajan työ, mutta pian selvisi, etten jaksa lukea korkeakoulukirjoja, joten valitsin toisen linjan, liikunnan ohjaaja. 17-vuotiaana kävin 4 kuukauden liikunnanohjauksen kurssin kisakeskuksessa. Sitten 9 kuukauden kurssin uimahallivalvoja, kuntosaliohjaajakurssi Itä-Suomen liikuntaopistolla. Ja sitten 4 vuotta Pajulahden urheiluopistolla. Samalla kun opiskelin liikunnanohjaajaksi, ohjasin lasten ja naisten jumpia. Ja pelasin pesistä tositarkoituksella. Valmistumisestani lähtien olen työskennellyt liikunnanohjaajana kunnissa, liikuntaseuroissa, kansalaisopistoissa ja nykyisin kevytyrittäjänä. Olen saanut ohjata monia kohderyhmiä ja liikuntamuotoja. Lisäksi olen opiskellut myös erityisryhmien liikunnanohjaajaksi, personal traineriksi ja ravintovalmentajaksi. Pyrin kehittämään osaamistani vuosittain ja nyt päivitän liikunnanohjaajan tutkintoani AMK-tasolla. Odotan innolla, minne polkuni viekään. Koen olevani unelma-alalla. Tätä haluan tehdä keinutuoliin asti. Kiitos.